No niin, tervehdys taas kaikille. Tervetuloa uuden videon pariin. Osa 11, 12 ja mahdollisesti 13. Tänään olisi tarkoitus saada valmiiksi. Tarviiko tässä nyt lyhyttä kertausta eilisestä, mitä se eilen tapahtui? Sen Sebastianin kanssa siellä salaisten kirjojen osastolla. Tää löysi sieltä sen jonkun taikakirjan, joka nyt pitäisi sit seuraavaksi mennä vissiin professori Figille käydä näyttämässä, mitä mieltä hän on siitä. On varmaan utelias näkemään sen. Ja sitten oli muutama sivutehtävä siellä salaisessa kasvihuoneen käytävässä, missä oli sitä pirun nuoraa kasvia, seinät ympäriinsä täynnä. Nyt oli niitä lenteleviä avaimia, mitkä meni niihin lukkoihin tai kaappeihin. Piti läpsäyttää siihen sillä hassusta. Siinä on oikeastaan tasolla. Toivottavasti jatkuu saman mennon kuin eilen, että peli ei kaadu kesken kaiken. Ei muuta kuin level 12 Mikko Olivi. Continue. Joo, mä jätin tän tänne puskopuhin oleskeluhuoneeseen. Aivan niin, mä palautin noita, mitä poletteja noin nyt on. Isoja kolikoita, iso raha. Kohta puolet niitäkin löytyy. Täällä ei tainnut olla nyt mitään sivutehtäviä edes tarjolla, ei. Suoraan vaan tuon lähimmän fast travelin kautta, eli siinä on professori Romanin luokkahuone. Onko se niinku sama? Professori Figin luokkahuone. No mennään tuon. Mennään näyttää se kirja sinne. Kuuntelette mitä sillä on sanottavaa. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Sieltä puuttuu sivuja. Joku on Still, lukenut tätä I kirjaa wouldn't ennen have time näitä. to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart.
The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Tuon pitää viedä toi kirja Lontooseen. Rehtori on käskenyt, että toi Fig puhuu taikaministerille suoraan tosta sen Georgin kuolemasta. Se oli siinä ensimmäisessä videossa se, kuka kuoli siinä lentävässä kärryssä. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Sieltä tuli leveli ja sitten joku palkintokin. Aha, ja posti. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still Kaksintaistelu. available. Finaalirundi. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Jaha, täällä tulee tehtäviä nyt kaikilta. Näti lähetti sinulle pöllöpostia pyytäen tapaamaan hänet jossain tuolla ulkona. Onks tää nyt niinku story-tehtävä? Tuo on yksi sivutehtävä, se taitaa olla se kaksintaistelu juttuja. Eiku, okei. World map. Okei. No. Lower Hogsfield. Flue Flames. Side quests and collectibles. Okei, eli tonne pitäis mennä. No. Selvä. Okei, ja kun seikkailet, niin kartalta sitten häviää sumua. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. No, lisää tehtäviä. Professori Hekatilta. Joku uusi loitsu, mitä pitää tehdä sille joku palvelus. Niin. Paljastaa usvaa tuolta kartalta. Ja sieltä alta sitten voi paljastua just tämmöisiä kyliä, dungeoneita ja paljon muuta. Rosvoleirejä. Oi. Nyt tuli paljon infoa kerralla tai uutta matskua tänne. 2 story-tehtävää tuolla näyttää olevan. Mitäs ne on? Herbology class, eli kasvitiedon tunti. Ja missä se toinen ja sit se toinen on niin tuolla, onks tää nyt se The Girl from Ugadoo, niin se nädi. Okei. Kun mä ensin teen täällä Tylypahkassa nyt nää sivutehtävät. Tuolla on Tylyaho.
Voiko sinne fast travel? Ei mä halua merkkiä. Ei sinne voi fast travelata, mutta tohon voi. Eiks muka... Mikä piste toi? Kyllähän mun mielestä tuo Tylyahossa oli fast travel piste, mutta... Jostain syystä sinne ei voi nyt mennä. Okei, no. Jos nyt sitten ensin aloittais tuolta toi Kaksintaistelu. Joku hetkinen, tää on 2 sivua tehtävää. Crossed Ones Round 3. The final round of dueling is available at Crossed Ones. It will determine the champion of the school. I shall see Lucan Brattleby. Okei, eli toi niinku viimeinen rundi ratkaisee koulun mestarin. Niin sanotusti. Okei, nice. Hei, mä haluun tuohon fast traveli-pisteeseen, Samperi. Miksi tää ei voi... Miksi se... No niin. Sinne niin. Future champion coming through. Shark caught me making faces behind his back. Could you remind me how the Daedalian keys work again? When you spot or hear a flying key, you're to follow it back to its cabinet. Inserting it in the lock is the tricky part. I hope you follow some. If you open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Try working with a wand that's been passed down from 3 other systems. Vois ekana ottaa toi yhdistelmän luitsujen treenaus. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? Yes, I'm ready. That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Onkohan mulla nyt oikeat luitsut edes nyt tässä? Incendio. Leviosa. Excellent form. Incendio. That's it. Incendio. Leviosa. Accio. Incendio. Nicely done. Impressive wand work. Nice. I'd hate to face you in a duel. No, se oli pelkkä dummy. It was only a training dummy. True, but it's a difficult dummy. Believe me, I know. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in cross Training ones. dummies will Other think duels twice had before better challenging beware. you again. Näin. Challenge completed. Uncollected rewards available in the challenge menu. Mulla on tää palkintoja tuolla. Lunastamatta. Challenges. Quests. Mikäs villapaita sieltä? Joku tää on seuraava. 4 assignmenttia pitää suorittaa. Tuon mä oon ottanut jo. Täällä on 5 legeviitta. Okei, 6 päätehtävää. Täällä on
hanskat ja... Toi hattu muuten sopis varmaan tän kaapun kanssa, se on tämmönen vihreä. Tarvii 10. Vitsi, mä haluun ton hatun, tää näyttää hyvältä. 10 side kautta relationship questsia. Lucky leprechaun hat. Nice. Mä käyn kattoo vähän miltä... Joo, se sopis kyllä tähän. Mut sit on hieno tukka ei näkyis. Minne se viitta meni? Mutta täällä ei oo viitannut paikkaa. Missä on viitta slotti? Mihin se menee? Ei, tossa on huivi. Tässä menee viita. Nääni? Että kummää. Hei bruh. Mihin mun... mikä tuo? Mistä mä oon tämmösen saanut? Nee. Mä laitan sit sen vihreän hatun päähän Sitten kun... No laitaakin jo vihreä, mutta tää ei oo niin vihreä. Siihen asti näin. Hei, missä... Where is my goddamn cape? Pitää tarkistaa. Menikö se? Tossa. Cosmetic alteration applied to gear via the change appearance option in the gear menu. Ei näitä pitäisi täältä saada. Mutta... No, menikö mä sen ohi? Ei se ei oo tässä. Tässä on kaulahuivit. Tossa. Näin. Mut se muuttaa tän kokoon niinku. Se ei oo vaan toi pelkkä viitta. En mä haluu tota. No tän. Eiku Siis noin. Hetkinen. Mikähän mulla nyt tässä sitten on? Alright, sitten kaksintaistelu. Hello, Lucan. Se Is viimeinen. the final round across wands ready? Se edellinenhän oli 3 päin 2, niin It all onko comes tässä down sitten to 4 this. päin 2? The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Absolutely. I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Natty. Then let's get Koitetaan started. Netin kanssa, miten se osaa kaksintaistelua. Nyt Sebastian We can make saa this a real vaihtopenkillä. victory. That's the spirit. Jaha, lisää uusia sääntöjä. Riko punaiset kilvet damage-loitsuilla, kuten niin toi sytytysloitsu. Oi, en mä enää muista, että oikein punainen kilpi oli. Punainen kilpi on nyt sitten siis niinku liekkiloitsu. Jonkun värinen kilpi oli toi leijuntaloitsu ja sit joku kilpi oli myös, että
Voi hitto, okei, no mä muistan jo, punainen on tuli, mut oliko se sininen tai liila, niin oli lentoloitsu. No eiköhän se kohta paljastu. Mä yritän eri loitsuja, niin sit mä näen, että mikä nyt tepsi, niin mä en muista oikeesti enää. They made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Miksei tuo laita kilpeä? Ei niin. Care to try again? Mulla on toi R2, Yes, pitää, I'm ready kun laittaa now. kilpi, niin pitää päästä Good luck out R2 there. irti. No, ei toikaan ihan täydellisesti mennyt, mutta victory! What a victory! You've won the tournament! Jee, onks mä nyt koulun kovin jätkä? Mä vasta aloittelen. That was nothing. I'm just getting started. If the best duelists in the school weren't enough competition, then perhaps you should consider transferring to Durmstrang. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it! You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. No niin, mitä mä voitin? Oo, joku champion. Champion kaapu.
Alright, sellainen tehtävä. Tai turnaus. Mä en usko, että mulla on vieläkään loitsua, että minkä avulla pääsis tonne. Mulla ei lukkuloitsuukaan vielä. You can't be beat, can you? Ei, mä oon voittamaton. Minne sitten? No, tonne ei näytä olevan niin hirveän pitkä matka, mitä sitä askel näyttää 267. No menen tonne kävellä, niin jos tässä matkalla löytyisi jotain mitä saisi nyt sitten avattua näiden uusien loitsujen avulla. Esimerkiksi toi, mikä toi? Tohon pitäisi jotain ampua. Incendio. Leviosa. Accio. It was a long time ago. Very good. Now, artists, let us begin. Incendio. Niinku just tämmösen. 50 on seuraava. Oh no. Onko se kaikki? Niinku, onko tossa nyt 50 viimeistä? Oliko se nyt collection vai challenge? Tässä on challenge. Joo, field guide pages. Hogwarts. Joo, se on vika. Aha. Okei. Mä voin melkein arvata, että tuo värin etelmästä varmaan ota käyttöön, mutta katsotaan nyt silti tänne. Joo, tämä. Ei. Ei näytä hyvältä. What you did in Cross Wands was fantastic. Your dueling skills are quite advanced. Revelio.
Siellä oli Riasu jotain älämölyä pitämässä. Sama kummitus, joka vasikoi näistä silloin eilen. Näki siellä kirjastossa yöllä. My brothers and I prefer pumpkin juice with almonds pie. Riasu. Professor Henry isn't in. Joku hetkinen, mä näin tän eilen, mutta... Miks toi ei tuu 4? Joku valikko ollenkaan. Okei. Defense against the dark arts. Selkeästi sitten sinne ei voi tehdä mitään. Niin. Sitten yrttitiedon tunnille. Tai kumpi se on, kasvitiede vai yrttitiede? En tiedä. Täällä oli muuten kans jossakin, muistaakseni, sellainen arkku, missä oli semmonen yksi ilme. Voi vitsi, kun mä en muista. Tai sit on väärässä. En oo ihan 100% varma. Jotenkin muistoisin nähneeni semmosen silloin siinä eilisessä sivutehtävässä täällä. Nyt täällä on vähän valosampaa kyllä kuin sivulla. Onneksi. Okei, no niin, tunnille nyt. Ei anneta luokkakavereiden opettaja odottaa. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Class, Hello! please welcome the newest Mä näen, että plants säkin in our tykkäät nähdä garden. vihreästä väristä. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Aha, jotkut vanupallot korvi. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Ai. Oho. Quickly! Place your mandrake in the new core and cut down the soil! The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Siinäkö se tunti nyt oli? Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. Oh, You can all get started.
I need to have a brief word with our new student. Antaako toi mulle jotain extra läksyä? The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. I wonder if hippogriffs like knotgrass. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Tää on vähän hassun näköistä silleen, että täällä kaikilla muilla on tämmöset mustat kaavut, missä sitten on niitten toi tupaväri niinku hupussa. Ja sitten toi on tuvan niinku logo tai tunnus. Sitten mä steppaan täällä tämmönen muoti kaapu päällä niinku. Mä oon liian hyvä käyttämään tommosia mustia kaapuja, ettekö te tyylistä ymmärrä miten. Miltä tää nyt sit näyttää, ota hetkinen. Tää hahmo vähän niinku pistää silmään täällä kyllä. Ei näytä samalta kuin... Ei. Mutta toisaalta vaikka mulla olisi tää, niin ei tääkään ole ihan saman näköinen kuin noilla muilla. Ei täällä oo tommoista samanlaista kaapua kuin muilla. Niin mennään sitten tällä omalla valinnalla. Tyylillä. No niin, mitäs sulla? Läksy. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Mulla meni kuulo melkein. I'll say, nearly went deaf. Well, yes. Of course, the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears protected. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Tää jättää tänne kasvamaan joku Let's see how to kasvi. balance my star thistle arrangement. Pardon me, Professor. What am I supposed to do with the dittany seeds? Your part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. Okei. Istuta siemen ja sit odota, että se on valmis. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Kymmenen minuuttia. Siitä saa 5 ditteniä. Ja sit satoa pystyy kasvattaa sillä, että laittaa lannoitetta tonne. Mulla ei taida olla lannoitetta. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite.
Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there, but your lead. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor. And Hufflepuffs too. At least you did. Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. Go on, grab a few of those cabbages. Just mind your fingers. I almost lost a thumb once. Don't worry, Nurse Blaney put it back on. Trust me, you do not want to go through that. Okei, sitten tänne. Chinese chomping cabbage. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Näet voi käyttää aseen. Look at that! They'll jump on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... well, imagine that wasn't a dummy. Juu, hyödyllinen tommonen kasvi taistelussa ehkä. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Mutta sitten kun noin loppuu, noin 7 mitä vielä on jäljellä, niin sit mun pitäis varmaan ite niinku ostaa näitä siemeniä ja istuttaa noita sitten täällä. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here.
terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Ei hirveästi kasvit kiinnosta tai minä myös. Kasvit tarjoavat niin paljon. En mä oikein välitä kasveista. Thank you, Professor, but looking after plants isn't all that thrilling to me. I think you'll come to see that the fruit is well worth the labor. As we herbologists like to say, tend to your plants and they'll tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Kasvitieteen tunti. Complete. Ootteleks mä nyt täällä niin kauan, että tää on 3 minuuttia. We must first understand it. That goes for plants as well Uusi as tehtävä. kindness. Meneekö toi aika eteenpäin myös silloin, kun mulla on niinku tää paussi? Ahaa, potions-tunti. Ja professori Hekatin Expelliarmus, elikkä siis suomeksi karkutaseet. Mä voisin vielä tän tehdä tähän videoon. Sitten seuraava video voisi olla toi potion-tunti ja sitten ehkä toi. Necessary in the greenhouse as in the great. Eihän toi edes me... Voi saakeli. No, tässä sitten otellaan 2 minuuttia. Katsojathan voi kelata toki tän kohdan sitten. Ai. Onks täällä mitään, mitä mä voin niinku poimia?
No niin, nyt se on valmis kerättäväksi tai poimittavaksi. Et siinä kasvaa koko ajan nyt yhtä ja samaa. No, mulla on näitä jo. Mitäs mä haluan? Notgrassia vähän. Joo, ja nyt mä kyllä lähden täältä. Elikkäs se assignmentti. Tämä ei potion class. Missä oli se? Hetkinen näin. Professor Hekatin assignment. Näkyykö tää kartalla nyt? Ei. Mut professori Hekat oli se Dark Arts opettaja, pimeyden voimalta suojautumisen opettaja. Missä se on tunti? Täällä. Tässä siis on luokka. Eiku jaa, se on jo tossa toi tehtävä. Väistä 10 vihollisen hyökkäystä nyt ollaan kierimällä. Okei, no mut... Jaa. Mistä mä löydän vihollisia? Pitää odottaa jotain sopivaa story-tehtävää vissiin, missä on vihollisia. Koska ei niitä täällä linnassa ole. Kielletyssä metsässä tietenkin olisi varmaan hämähäkkejä, mutta mä en nyt ehkä siinä vielä halua mennä. Eikö tällaiset... No sitten potion tuntia... No... Katsotaan sitten potion tunnille sämpäri. Missä se on täällä kartalla? Ei vissiin hirveän kaukana, mä menen kävellään tänne. Videota on vielä jäljellä. 5 minuuttia. No, jos mä nyt menen tonne, aloitan sitten seuraavan videon sitten heti siitä luokan edestä. Shouldn't there be orders or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. I saw him all about on Professor Sharp's side. I bet he knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion. Ja. Näni. No, seuraava video sitten jatkuu taikajuomatunnin merkeissä. Nähdään siellä.